Nyt hän aloittaa syömisen. Nyt! Katsokaa, miten nopeasti hän syö lempiruokansa. Hän rakastaa lihapullia. Hän syö niin vimmatusti. Hän voittaa kaikki. Nyt hän ei jaksa enää nielläkään. Nyt hän ottaa perunan. Hän ottaa perunan ja valkkaa perunan tuolta reunasta. Taitavasti hän ottaa haarukalla perunan ja suuhun suoraan. Ja nami. Hän on loistava. Miten hänessä on tullut tämmönen hotkia ahmatti? Välillä hän katselee tyynen rauhallisesti kuvia ja hänellä on kohta jo haarukka taas kädessä. Ennen kuin huomaattekaan, hänellä on jo haarukka kourassa. Tämmösiä hän on sitten askarrellut siinä ohella, kun hän herkuttelee. Ei hänellä kiirettä ole, sillä hän tietää voittavansa kaikki muut. Nyt nähdään, hän ottaa haarukan jälleen käteensä. Hänen kätensä lähestyy haarukkaan. Hän ottaa lihapullan. Tällä kertaa hän syö sen niin nopeasti kuin voi. Ai, miten hyvälle lihapulla maistuu. Hän meinaa syödä haarukankin. Voi ei. Hän tekee taas sen. Hän on syönyt ennenkin haarukoita. Nyt maistuu rauta suussa. Rautakokki hän onkin. Jes, hän nauttii ja nauttii. Ei hän jäätelöstä välitä. Ei karamelleista eikä kurkkuleivistä. Hän uhkaa perunaa. Hän uhkaa perunaa jälleen. Hän päättää, että hän nappaa perunan haarukkaa ja toisella kädellä vielä lihapullan suuhunsa. Ja menee nopea liike. Ei näin nopea liikettä ole nähty kuin eläinkunnassa veden alla. Kun kalat napsivat toisiaan. Nyt hän kiihdyttää. Hän on loppukiri päällä. Nyt hän menee välillä oksentaan vessaan. Sitten hän tulee taas. Yes.